Moi! Eli tässä on Nella, joka uistelee. Ja me tehdään nyt YouTubeen tällaista askarteluvideota. Eli Nella tekee äitien päiväkorttia. En tiedä näkyykö se, mutta jotenkin. Okei, Nella säätelee vähän kameraa. Noin. Ja hän värittää harmaalla jotain juttua. Napalaturi näkyy, koska tää kännykkä on laturissa. Koska tää kännykkä sanoo, että laita laturiin. Tai jo kytke laturiin siis. Kytken laturiin. Mä sekasin tänne laturiin. Eli tässä on tämmöinen kynä. Tässä on tämmöinen kynä. Ja sitten on tämmöinen harmaa. Ja niin kuin näytinkin, tässä on tämmöinen harmaa tämmöinen kohta. Väritin sen tällä. Ja sitten tämmöinen liila kohta, mitä väritään sitten tällä vielä loppuun. Se näyttää kyllä vähän siniseltä kamerassa. Niin se näyttääkin vähän oudolta. Eli ja muuten näitä on lisää tulossa näitä videoita. Ei ne vielä loppunut. Ja muutenkin kerron sen tässä alussa. Hei, apua. Eli ja muuten me tehdään piirustusvideoitakin, että ei ole hätää. Au! Okei, nyt mulla jäi sormi väliin. Minne? Laatikon. Eli nämä on tämmösiä ihan askarteluvideoita. Ja lisää tulossa, jos piirretään petsejä niitä ja sellaisia. Nella kokeilee tonne reunaan vihreää, mutta ei taida sopia, mutta ihan sama. Sitten nämä ääriviivat vahvistetaan. Me ollaan vasta 8 ja 7, eli Mimosa, eli minä joka kuvaan, olen 7. Ja eli Mimosa Raunela. Niin, ja Nella Honkanen on 8. Ja me ollaan tehty noin ääriviivatkin Ilttiksessä, koska me ollaan Ilttiksessä. Siis mitä? Ei ääriviivoja Ilttiksessä tehty. Ollaanko? No ihan sama. Nella vähän hermostuu. Okay. Mikäs mä tein? Noin. Nyt se näyttää taas hommaa. Au! Mitä se? Tässä on musta. Ja sillä tulee väritetty. Ja jos huomaatte, eli tuossa on kimalletta. Ja sitä pitää varoa, koska se on liimattu vasta. Ja mun hiuksiin tippui liimaa tuolta. Liimalla. Koska sitä ei saatu puristettua, joten aukastiin se ja mulla tuli vähän hiuksi. Kun se jumitti vähän. Niin. Ja tässä on liilaakimalletta, joka on nyt tosi vähissä. Tätä me pistettiin ja tätä on saatu Taikerista. Ja taas on tämmöinen kulta, mitä on pistetty. Ja tätäkin on aika vähän ostettu Taikerista. Apua. Kamera tippuu. Siis mistä Taikerista ne on ostettu? Puuvillan Taikerista. Okei. Sivuosalta tippuu päähän. Oho, mä höpötän itsekseni täällä. Mikä sekin? Ai. Äitille on hidas luki. Niin varmaan se on ykkösellä, anteeksi. Älä hermostu senkin. Ei saa haukkua kakkosluokalaista. No hauku mua sit paskapeli. Okei, tässä videossa ei kuulu kierroilla, mutta on nyt kierroili.
eikä sillä ole väliä. Eli nyt tämä on väritetty tämä alue. Sitten alamme värittämään tällä punaisella. Sisältä todella varovasti, ettei osu kimateeseen. Ympyröin nämä kimalteen omat suojaukset. Okei, ne on käsiä vähän edessä, eikä nähdä, mutta ihan sama. Nyt näkyy. Tämä on tämmönen tosi hieno juttu. Tiedätkö, että tuo on äitienpäivä ihan pian. Eka vappu, sitten on äitienpäivä. Mun mielestä äitienpäivään on tää viikko ja 2 viikkoa sitten. No, ihan sama mitä tapahtuu, mutta silti me katsotaan. No, Mutta me jätetään tää video, koska tässä kestää aika kauan tähän. Ja nähdään sitten taas ensi jaksossa. Moikka! ei! Ei se vielä nyt lopeta. Okei, Tämä- mä en lopeta vielä. Tää on vähän hullu ja kiva video. Naturi kameran edessä. Ja Nella on kuitenkin Nella asuu mun lähellä tossa. Ihan En varmaan, en mä teitä lähellä asu. asut. En asu. No, melkein lähellä, mutta ei ihan. Ei me noitten naapureissa asu. En mä sitä tarkoittanut. Eikä noitten lähellä. Ne ei asu yhtään. Tuohon tuli kiva jälki. Jos oikein suurennan. Okei, ei näy. Siis jos tuo tyttönen suurentaa tätä, niin ei tätä kuvaa näykään. Mut siis näitä on tulossa lisää näitä videoita. Niin, mutta ei tämä vielä loppunut. Ei niin. Siinä on pompula. Arskeleena. No. No mä koitan etsiä takkyniä. Mulla on liimaa sormessa. Väärä pää. Nella. Jassa. Älkää sano mun nimeä. Nella Honkanen. Mimosa Raunela. Eli tämä on tämmönen kortti. Äitienpäivä. Äitienpäivään joku pari viikkoa varmaan. Niin piilottelen tätä. Annan tämän tänään äitillä. Tänään. Niin, me leikitään tämmöistä juttua, tämmöistä hauskaa juttua, missä on meidän yhteinen äiti, Mia. Siis Vaikka meillä on eri. niin kuin meillä on saman nimiset, Mia Honkanen ja Mia Saarinen. Koska ei mun iskä ja äiti ole ollut naimisissa. Ne on ollut kihloissa. Niin, kihloissa vaan. Siis tiedättekö te kaikki, mitä tarkoittaa kihloissa? Niin, en minäkään tiedä. Jos joku isommat pojat tän näkee, niin älkää sanoko. Eli nyt kirjoitamme tänne toiselle puolelle runon! Varo niitä kivauteita! Ja se testailee. A poimin
Kukkia. Kukkia poimin kukkia. Kannan. Niistä sulle siinä on kukkia poimin, kukkia kannan kauneimmat niistä mä sulle annan. Niin tämähän oli tässä. Eli kukkia poimin, kukkia kannan. Kukkia poimin, kukkia kannan. Kauneimmat niistä mä sulle annan. Se on mun äitille, niin ja kirjoitetaan kaunolla T4 piste H. Ja myös äiti. Siinä tämä oli. Moikka! Moikka!